Mä en tiedä, just tässä juttelin kaverin kanssa, että kun on niinku pikkasen tiukka tämä tammikuu sen osalta, että levyt on tuota luokkaa, niin voi pojat, tänään siis on kuunnellut Barnum & Sky. Ensimmäisenä aloitettiin tuolla Urja Hiipillä, 5/5, Barnum & Sky, 4/5, sitten vielä Anto Ocean, sekin 5/5, sitten tää Privateers 4/5. Ja sitten niinku ihan uskomatonta. Nyt sitten, koska näitä pitää vähemmälle ottaa, huomenna nimittäin tulee semmosia levyjä on pakko niinku jossain vaiheessa niinku kuunnella ja arvostella, kuin Ronnie Romero, joka on ihan saatanan kova kaveri tekemään siis ihan uskomattomia levyjä. Ne on kaikki suunnilleen 4/5, mitä Ronnie Romero on tehnyt. Mutta nyt on siinä, että torstaille totta kai minun pitää vielä pitää sitten Excel Rudin peliä ainakin. Mie löysin listassa, kun mulla on 2023 listat. Mulla on tietyt, mitkä on julkaistu levyt, ja mun mietin sitä mukaan, mitä on. Yleensä tosta joku hyvä parempi tullut, mutta nyt sitten iski mieleen semmoinen, kun rupesin kahtomaan listalta, että mikä niinku on viimeisin, mikä mulla on jo niinku jäänyt kuuntelematta. No, minä otin kuunteluun. Sen minun hävettää ihan saatanasti siis. Mutta siis mulla ei niinku hard rock ja boogie ja rock and roll heavy metallin sekoitusbändit, niin ne on vähemmälle jäänyt. Mutta siis hävettää siis, että minä en ole ennen kuullut tätä. Siis bändin nimi on Carburetors, vuonna 2001 perustettu norjalainen yhtye Oslosta. Heidän musiikkinsa perustuu boogie, rock and roll, heavy metalliin. Siitä on niinku kuvattu heidän musiikkinsa on niinku Chuck Berryn ja Motörheadin sekoitus. Ja voi luoja. Siis mullahan on se, kun kaverilla on oma tommonen, mikä se nyt on, YouTube-kanava, ja se sanoo, että ne, jotka dikkaa niin kun näitä kyseisiä bändejä, niin kuin Motörheadiin tai AC/DC:hin, niille ei haittaa, vaikka ne levy olisi mitään, koska ne aina ne kaikki on niiden mielestä parhaampia. Mutta siis tämä bändi niin iski aika kova juttu, että siis tosiaan heillä on Brand of Recordsilla ollut, ja levyjä on tullut useampia, mulle ihan uusi, mutta nyt sitten niin kun viimeisin pitkä albumi on tällä bändillä ollut, niin Launching in the Face Dead 2015, että on tässä hetki mennyt, kun kyseinen bändi on tehnyt tässä uuden levyn, ja niin jos niin kun tätä bändin musiikkia niin kun ajatella, niin tämähän on niin kun hard rock, rock and roll sekoitusta, ja tässä albumissa niin ei voi erehtyä, että mistä se on se esikuva otettu. Chuck Berry ei niinkään, se nyt ei ole silleen niin tuttu, mutta herra jumala, kyllä Lemmyntiin ja Motörheadin. Ja siis tässä biisit tässä levyllä, hetkonen vaan, pitää ottaa levy esille. Joo. Esimerkiksi ensimmäinen biisi, Drinking from the Skull of Your Enemies. No se ei ole edes biisi, se on intro. Mutta sitten kun lähtee The Hurricane, sekin vielä mennettelee semmoista oikein jammalta vaan semmoista hard rockia meininki. Mutta sitten Rock Until We Die, niin siis aivan uskomatonta. Mulla heti tuli mieleen, että onpas jumalauta, jätkät soittaa kyllä aika hyvällä tatsilla. Että tuli mieleen, niin kuin kotimaisista bändeistä tuli mieleen Perkyntti, aivan ehdottomasti, siis samantyyppistä semmoisella jammauksella ja ihan vitun hyvällä tatsilla. Ja tuo laulaja niin kuin pelittää siis aivan täysin. Sitten sen jälkeen tulee biisi Remember My Name. Niin vittu, se voisi olla ihan hyvin tuo Remember My Name, niin olisi voinut olla ihan hyvin vaikka Motörheadin jollain levyllä.
koska se kuulosti aivan Motörheadiltä. Sama juttu Endless Nightissa. Endless Night. Niin aivan sama, siis loistava semmonen hard rock, rock and roll meininki. Semmonen oikein niin kuin toimiva. Sitten 12 Clock Hike, niin siinä voisi ajatella, että siinä voisi olla jotain Chuck Berry niin yhdistelty tuommoista metallia vähän sinne sekkaan. Vähän niin kuin Volbeat, mutta ei nyt sentään. Mutta sitten Running Wild taas, seuraava biisi, Running Wild, niin taas oli ihan niin kuin Motörheadin. Ihan niin kuin Motörhead. Sitten Shake It, niin helvetin hyvällä jammauksella. Ja sitten niin kuin Living on the Road, saatanan hyvä, siinäkin on semmoinen hyvä. No, mutta sitten niin kuin Right on the Drug in the Night Time, erittäin hyvä. Ja sitten tämä Reverence, toiseksi viimeinen biisi. Ja viimeinen biisi, The Way You Rock and Roll. Tässä on hyvä tässä viimeisessä biisissä se, kun jos tykkää niin kuin rock and rollista tai semmoista vanhemmasta rock and rollista, niin se poljento on semmoinen, niin kuin, poljento on niin kuin Perkynt ja Motörheadi, mutta sitten väliin tulee vaikka haudasta, niin otetaan soittamaan piano, niin Jerry Lee Lewis. Niin se kuulostaa hyvältä, kun se... En tiedä, mutta siis satana hyvä levy. Siis nostan nyt tämänkin levyn, niin tämän päivän levyt on aivan uskomattomia. Mutta ehdottomasti The Carburetors ja The Way on the Rock and Roll, niin joo, on tää kyllä kummallista, mutta mun on pakko sanoa, että tää pistää jalan heilumaan. Että kyllä tää 3/5, olisi jopa 4/5, mutta ollaan nyt vähän se tiukempia tässä arvostelussa, että en mätkitä kaikille sitä 4/5. Mutta siis tääkin on ihan saakeli menevää me musiikkia. Ihmettelen vaan, että mistä tämä kaikki oikein niin kuin kiikastaa. Että mistä helvetistä on mahdollista, että näin paljon hyviä musiikkia pelkkää tammikuuhun. Että no, sen näkee sitten, mutta onhan se hyvä, että miellyttävää musiikkia on. Ja musiikkia on se, joka niin kuin pitää... Niin kuin. Mutta en sano vaan sen, että on kyllä huikeita levyjä. En muuta en voi sanoa, mutta huikeita levyjä. Tämäkin tämä Carburetors, niin 20 vuotta vanhan bändi suunnilleen. Ei ole tullut ennen vastaan. Mutta sitten kuuntelin tuossa YouTubesta ihan huviksi, että minkälaista on edelliset levyt, niin joku biisi, niin voi... Jumalauta, siis mä en se tippu perseelle, niin kun siinä oli semmoinen, no mikä se on, näitä kiihytysajoja. Niin semmoinen kiihytysajoa videosta oli kuva, ja sitten kuului tämä tosissaan tämä rockkaa. Semmoista, no vittu, kyllä jokainen tietää, mitä hard rock and roll on. Tosi hyvä, kannattaa tsekata. Jos, niin kun, jos ette tykkää hevistä örinästä, death metallista... Broke-metallista, mutta tykkäätte tommosesta niinku Red Jerry Lewisista ja Elvisistä ja tommosesta systeemistä ja haluaisitte vähän uutta tulemista, niin ottakee ihmeessä kuuntelun tämä. Tämä voisi toimia muuten niin ihan tämmöisenä kaljottelumusiikkina ihan mielellään. Mutta joo, otetaan tästäkin taas ottakee opiksen, että Norjasta tulee muutakin kuin black metallia, että minä voin sanoa sen. Ennen me aina, että eihän Norjasta tulee kuin jotain koneteknistä musiikkia ja black metallia ja ehkä jotain death metallia, mutta kyllä Norjassa osataan myös hard rockia. Helvetin olisi hyvin osataankin. Tosiaan, niin, tämä levy sai sen 3/5, mutta tämä on tosi täpistä jalaheilumaan ja jos niin kuin miettisi kesää, baanalla, auto, pikkasen kaasua ja tämä päälle, niin saattaisi olla, että kaasua saattaisi vähän enemmänkin tulla. Ja varsinkin nyt olisi sitten hyvä, mutta ei tämä ikäinen ukko enää leiki autolla. Mutta siis jos tällä ajattelen, niin sivusliidissä mä näin tätä kuunnella. Sehän olisi niin kuin mun poika, mutta ei enää tämän ikäisenä. Mutta joo, jatketaan vielä se Excel Rudin peli ainakin tulee. En tiedä muusta, saattaa olla pikkasen tiukalle, mutta onhan tässäkin jo muutama 6 lömpyä päivä, niin, tai 7, niin mutta melkoinen tahti, mutta kun ei ole muuta tekemistä kuin levyjä kuunnella ja näitä arvostella, niin minkä se helvetti teet. Mutta näihin kuvia, näihin tunnelmiin, se on moro.